No niin, Notta, terve. Jatketaan tätä dolmariprojektia tässä. Eilen liimattiin vauhtipyörä kiinni ja se näkyy pitävän. Hyppäsin äsken käyntiin tämän. Tämä jopa kävi ekan kerran hetken aikaa. Ja. No, siinä kun se kävi, niin tuli. En tiedä, näkyykö se enää tossa. No nyt se näkyy, kun etsii sopivaa kulumaa. Tuli aikamoinen löräys bensaa tuolta pakoputkesta vaimentimesta. Ja tää oli jo viime yön tässä kompressoria vasten lehden päällä. Niin tähänkin tuli muutama lätäkkö sieltä vaimentimesta. Niin eräänlaista öljy bensa mönjää. Että kyllä sitä aika paljon on siellä. Hirveästi se ei savuttanut, mutta sitten se hyytyi ja kasteli tulppaansa. Eli nyt täytyy nypätä tuo kaasutin pois tuolta ja katsoa löytyykö sieltä mitään järkevää. Onko siellä mitään vikaa ja tajuanko mä sitä mitään. Mutta se täytyy ottaa auki tosiaan. Niin. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Jotain vikaa siellä on, koska ei se nyt kun primeria painetaan, niin ei se saa tonne kaasarin kurkkuun niin kuin ruiskia. Vähän niin kuin toi kirkas suutin tossa. Tuon läpän alla. Katoin nyt sitten se lisäpolttoaine suutin. Se on vähän niin kuin se voisi vuotaa. No, katsotaan ensinnäkin, että minkämoinen kalvosarja siellä on. Katsotaan sitä tarkemmin, kun mä saan sen auki. No joo, kyllä se nyt selvisi, mikä täällä on. Kyllä täällä ihan oikein kalvosarjat oli niin kuin kuuluukin. Ei siinä mitään. Eikä nää nyt pumppukalvokin niin ihan ok. Ei siinä. Eikä ollut paskanen ja mitään sen ihmeempää. Mutta tää lisäpolttoaine suutin, kunhan tää nyt on nimeltänsä sitten toi, mikä näkyy tossa toi hopeenvärinen. Tuon neulaventtiilin tossa tämä vuoto. Se ei ota yhtään painetta vastaan. Sehän pitäisi vasta sitten niin kuin alipaineella aueta. Ja se on ihan auki. Mun täytyy nyt katsoa, onko mulla tossa tuommoista suutinta. Mä vaihdoin stiiliin vai? Ei, kun tuohon 339 husseen vaihdoin. Tein videonkin siitä, niin mä en muista, onko se vanha mulla tallella. Jos ei muuta, niin mä tukin ton. Laitetaan sinne jotain liimaa. Se nyt jää sitten vähän yläkierroksilla heikommalle teholle, mutta että haitanneekos tuo. Mutta siinä se vika nyt on, että mä nyt vielä kasaan sitten niin kuin tämän toisen puolen pumppukalvot ja nää tänne, niin mä pystyn paineistamaan tämän vielä paremmin, mutta että kyllä mä tohon noin laitoin tosta letkua päälle ja pumpulla koitin tehdä painetta, niin ei se on ihan horo. Eli se saa tuolta niin paljon sitten bensaa, että se tukehtuu. Niin. Eipä siinä. Mä jatkan kasaamista ja katsotaan mitä tästä tulee. Kohta lisää. Nyt on kyllä mielenkiintoinen homma. Ei ole koskaan tämmöistä vielä osunut kohdalle. Että täällä on kanava tukossa, mikä tulee tonne neulaventtiilille. Eli tuossa
poranterän yläpuolella. Ja sitten tämä, mikä mä tuon 2,5 mm poranterän laitoin, niin siitä tulee solkenansa polttoaine tänne kaasuttimelle. Ja kun katsoo tuosta, se vähän vuotaa tuolta poranterän juuresta. Ja neulaventtiili ei ole paikoilla. No, pysyis nyt siinä. Neulaventtiili ei ole paikoilla. Neulaventtiili on tuolla T-siitissä. Ei tuu polttoainetta. Siellä on jotain mömmöä tuolla reiässä. Voi hitto, no ei siinä mitään, mä otan suuttimet irti tuossa ultraäänipesuri lämpiämässä. Mä heitän ne tunniksi sinne ja puhaltelen ja kattelen, että aukeeko se. Mutta ei se polttoaine kyllä tostakaan saa tulla. Siis primerilla lykkää, niin sehän menee suoraan tosta. Kaasarille. Siis imukoneeseen. Niin kyllä tässä nyt jotain hölmöä on, mutta ei mitään. Mä otan suuttimet irti ja pistän sen poriseen tonne. Se on hetken ollut jo lämpiämässäkin. Juhuu, se on mukavan lämmintä. Kylpy on valmis, niin pistetään se sinne vinkuun puoleksi tuntia, niin eiköhän siitä jotain saada aikaiseksi. Ei ole kyllä tämmöistä ikänä osunut kohdalla. Ei kyllä, ei jukulauta. Joo. No, ei siinä mitään. Pistetään se kylpeen ja katsotaan, saadaanko siitä mitään järkevää. Jos ei siitä saada, niin kasataan ja pistetään dollamari hylly. Se on sillä selvä. Katsotaan, mitä tulee. Tuleeko muuta kuin sanomista? No juu, nyt täällä onkin jo kaasutin menossa paikoilleen, että se oli 2 × 600 sekuntia vai mitä se oli. Pesurissa toi ja kävin sitten katteleen, kun ei vaan niin kuin kaikki täsmännyt siinä, niin täällä oli joku laittanut polttoaineletkuja, niin ne oli väärinpäin. Elikkä, kun primerin täytyy imeä tuolta kaasuttimen lävitte, niin se olikin laitettu puhaltaan tuonne kaasuttimeen, elikkä se ei niinku toiminut. Ja, no nyt mä saan noin letkut tuonne niin kuin pitääkin ja täytyisi tuo kaasutin vielä tuonne laittaa paikoilleen ja sitten katsoa noi letkut vielä, että onko ne oikein päin. Mutta eiköhän se siitä lähde, että mä oon nyt 5 tuntia tämän kanssa tapellut. Joku ammattilainen tämän olisi tehnyt hetkessä ja ei vieläkään ole ihan 100% varmuutta, toimiiko tämä. Mutta katsotaan, mä nyt vielä katson, että toi primeri on kunnossa. Ja bensaa tuli välillä ylittäin joka paikasta. Ja kyllä tääkin muuten tuossa joku eilen kommentoitti ja kirjoitteli, niin kyllä tääkin näköjään on Saksassa tehty, että ne tuoreimmat on kuulemma Kiinassa rakenneltu. 2013 on tää värkätty. Joo, mutta että mä vielä noin letkujen paikka katson, että ja että onko siellä sitten bensaa tuolla tankissa riittävästi. Kyllä tää aikamoista vääntämistä on, että aikamoinen haaste on tässä ollut. Mutta katsotaan, eiköhän se kuntoon saada. Katsotaan, mitä tästäkin tulee. No niin, tämä nyt on väärinpäin sitten, kun mä joudun tollain päin kuvaan, mutta
käyttää tulevaa savua tänne. No niin, nyt on oikein päin. Joo, kyllä siinä nyt vanhanaikaisesti kävi meikäläiselle pikkusen niinku sieppaa tää homma. Pikkusen joo, mutta tulihan se tämäkin opittua. Täällä oli tosiaan letkut väärinpäin, eli toi keltainen vihreä letku, mikä näkyy tuolla kauimpana, niin se oli vedetty primerille, ja sitten tämä sinapin keltainen letku, niin se oli taas vedetty sitten tonne. Eli ne oli väärinpäin. Ja kun primerista painoit, niin se, koska primerihan kuuluu kaasuttimen lävitte, polttoaineetta ja tämä päällimmäinenhän on toi impulssiletku. Niin ei siinä nyt sen ihmeempää ollut. No tulihan nyt vaihdettua sinne sitten kalvosarjaa ja laitettua kuntoon sen, mutta kyllä on nyt vartti yli viisi. Mä oon viisi tuntia vähän reilu tämän kanssa nyt vääntänyt tässä. Niin kyllä, no niin kuin tuossa kaveri soitteli ja sille just niin kuin tässä höpötin tätä, että ei tässä ole kyllä mitään järkeä, mutta että tämähän on harrastus. Että mieluummin näitä nyt rassaa ja on aktiviteettia saati, että makaa tuolla pirtissä perulautan kissa kainalossa. Onhan sekin välillä ihan mukavaa. Mutta että kuitenkin niin harrastus, huonompiakin harrastuksia on, että nuorempana tuli vedettyä kuppia ja moottoripyörillä mentiin kovaa ympäri Eurooppaa. Ja kaikkea tehtiin, ei mitään noukkahiirehommia, mutta että sitten tosiaan elämä muuttui ja tuli kaikkea muuta mukavaa. Ja nyt sitten kun jätti tuon kupin ottamisen, niin addiktio vaihtaa vaan kuvaa, että sitten alettiin sahojen kanssa pelaa. Joo, no kuitenkin. Tuossa nyt voi sen verran, niin kuinka vähän tämä saha on käytetty, niin kun katsoo tuota vetorissaa. Ei ole muuta kuin just kiillottunut. Ja sitten joku voi nyt sitten sanoa, että niin, onhan se mahdollista, että siihen on vaihdettu jo kytkinrumpu. Siihen mä en usko. Mä uskon, että tää on alkuperäinen laippa vielä ja ketju, mikä tässä on. Ketju voi olla, että on jo vaihdettu. Tuosta ei ainakaan niin äkkiseltään näin valmista. Ja no tosta muuten näkee. Dolmar. No justiissa, tää on alkuperäinen. Että vähän on tällä kalsottu menee. Mutta joka tapauksessa tämä on nyt sitä myöten kunnossa, että mä pistän laipan paikoilleen, putsaan tuolta noin purut pois vai laippa ja ketju paikoilleen. Vähän säätelen sitä ja tuntuu olevan vähän rikkaalla. Mutta että kyllä siellä niin paljon oli bensaakin tuolla koneessa, ettei se mikä ihme on, vaikka se vähän pöpöttelikin tossa.
Mutta, kyllä taas tuli tehtyä. Ja oli jos jonkinlaista kuvioa. Tässä oli jo pinsettien kanssakin mentiin. Voi, mutta nyt se toimii. Nyt se toimii, mutta mulla oli tämmönen kaveri täällä näin jelppimässä. Hyvä tyyppi. Kun alkaa hermo menee piukemmalle, niin tää kaveri aina sanoo, että otapa siisisti. Ja kun on joulun alunen, niin ei silloin pian möykätä eikä riakkua. Mutta dolmari on kunnossa. Savu on tallissa. Oishan sitä voinut vähän enemmän kuvata tuota kaasariräpläämistä, mutta että se sitten jossain vaiheessa, kun sitä alkaa oikein niin kuin miettiin, että mikä voi olla ja miksi ei tule paineita ja yritä paineistaa sitä. Ja kehittelet kaikenmoisia, kun siellä on pientä letkua ja isoa letkua. Ja laitat niitä, niin kyllä siinä aikamoinen sählinki on. Mutta nyt se pelaa. Työvoitto taas kerran, vaikka välillä tuossa jo vähän tuntukin, että menee pikkusen liian hankalaksi toi homma, mutta ei se sitten mennytkään. Mutta näiden romujen keskellä niin me toivotetaan Tontun kanssa hyvää joulua kaikille. Hyvää joulua kaikille tosiaan ja ottakaa hajisesti. Katsellaan, jos tuossa välipäivinä tulisi jotain videoa. Välttämättä ei tule. Mutta että kiitoksia nyt kaikille, ketkä on tänä vuonna katsellut näitä videoita ja peukutellut ja laittaneet kommentteja. Ne on aina mukavia. Ja tilaajakin on tullut sutkot mukavasti lisää. Kiitoksia teille kaikille, ketkä olette olleet mukana. Mutta lyhyestä virsi kaunis. Tästä tuli nyt taas pitkä video, mutta rauhallista joulua kaikille. Tehdään taas video, kun sen aika on. Kiitoksia. Otetaan rauhallisesti. Moikka!